Arvoisat tekoälymentorit, minulla on ilo ja kunnia lähettää näin videon välityksellä tervehdys teidän koulutussessionne alkuun. Perustin kansallisen tekoälystrategian vuosi sitten ja tuo tekoälystrategia on saanut väliraporttinsa ja se kertoo siitä, että tekoäly tulee muuttamaan meidän kaikkien elämää enemmän kuin me tänä päivänä tiedämme ihan muutaman vuoden sisällä. Suomi pystyy menestymään, kehittymään tekoälyä soveltamalla. Tulevaisuuden menestyjiä ovat tekoälyn soveltajat. Se, että me pystymme soveltamaan tekoälyä, se vaatii sitä, että me pystymme myös kansanomaistamaan, mitä tekoäly tarkoittaa. Kaikilla kansalaisilla tulee olla yhtäläiset perustiedot siitä, mitä tekoäly on, mitä sillä voi tehdä, mitä se mahdollistaa. Siinä teillä tulee olemaan erittäin iso rooli. Olette täysin ensiluokkaisessa oikeudessa suorastaan, että saatte vetää tätä kurssia, joka tulee luomaan pohjaa kansalaisten perustiedoille tekoälystä. Iso kiitos siitä teille, että olette rohkeasti lähteneet mukaan. Olen varma, että tämä kurssi antaa teille paljon ja teillä on myöhemmin paljon annettavaa niille lukuisille kurssilaisille, jotka tulevat huomaamaan, kuinka seniorinakin tekoäly tulee antamaan uusia mahdollisuuksia päivittäiseen elämään ja helpottamaan sitä. Toivotan kaikille runsaasti opiskeluintoa ja uusia loistavia huomioita, kuinka elämä muuttuu mahdollisuuksien myötä.